Noin. Morjesta, se on Aliven valmentaja Mikko tässä päivää ja mun kanssa täällä on tänään Janne, myös Aliven valmentaja. Ja tänään yritetään puhua tekosyistä. Yritetään puhua. Mä ainakin keksin heti monta tekosyytä, mitä mä olisin voinut välttää tämän homman, mutta... Mutta se on periaate meillä aina. Nimenomaan. Aina löydetään tekosyyn, mitä ei haluta tehdä. Kyllä. Aina löytyy jotain parempaa tekemistä, vaikka oikeasti onko meillä. Nimenomaan. Ja nytkin me voidaan puhua nimenomaan salilla käymisestä, mutta kuvittelisin, että tämäkin, mistä puhutaankaan, niin voi melkein kiteyttää ihan mihin tahansa Kyllä. tekemiseen. Joka voi tuntua vähän niin kuin se, että ei välttämättä aina jaksaiskaan. Niin, mutta kumminkin jos sinä... Jaksa lähteä salille, sinä jaksat tehdä jotain muuta. Näin on. Niin onko se oikeasti kiinni siitä, että sinä et ole jaksanut lähteä salille vai mikä siinä on? Nimenomaan, että taas tekeminen kuin tekeminen, niin esimerkiksi auton renkaiden vaihto, se on hyvä konkreettinen esimerkki musta, niin ne on ollut 2 viikkoa tällä hetkellä mulla tuolla takakontissa, enkä ole vieläkään jaksanut vaihtaa niitä, mutta tossakin just... Edellisessä jaksossa Markuksen kanssa puhuttiin siitä motivaatiosta, etenkin siitä syy-seuraussuhteesta, että nimenomaan sitä tekemisellä on se syy. Niin tossakin nimenomaan on hyvä muistella, että loppujen lopuksi minkä takia mitäkin tekee, niin ehkä se vähän niin kuin lähtee karsimaan niitä tekosyitä sitten pois, että päästäänkin tekemään sitä tiettyä hommaa. Niin, ja yleensähän... Me pureudutaan siihen, että meillä ei ole aikaa. Näin se on. Mutta meillä on aikaa tehdä taas kaikkea muuta. Kyllä, että vuorokaudessa on se 24 tuntia ja loppujen lopuksi yleensä kun joku sanoo, että ei ole aikaa tehdä sitä sun tätä, niin loppujen lopuksi yleensä niin kun se totuus paljastuu siitä, se vuorokauden aikana on tehnyt vaikka mitään turhaa muuta, mukaan tärkeämpää. Ja vähän niin kuin keksittyä tekemistä. On, ja jos mietitään vuorokaudessa, että okei, 8 tuntia, jos olet töissä, 8 tuntia nukkuisit, kuinka moni oikeasti nukkuu sen 8 tuntia, niin sinulle jää kumminkin vielä se 8 tuntia aikaa. Totta kai perhe vie aikaa, kaupassa käynnit, talouden hoitaminen, mutta aina löytyy aikaa. Se, että kuinka moni istuu vaikka 2 tuntia illalla telkkarin ääressä. Niin, tuo on aika hyvä pointti. Ja taas jos nimenomaan salikäymisestä puhutaan, niin salitreeni niin voi mennä hyväänkin salitreeniin 1,5 tuntia. Kyllä, ja sanot, että keskimäärin kumminkin ajatellaan, että se on noin tunti 15, niin onko siinä oikeasti ajasta kyse, että ei kerkeä? Näin on. Vai onko se vaan niinku silkkaa... laiskuutta sitten. Ja nimenomaan sitä, että ei välttämättä näe sitä, että mikä seuraus sillä tekemisellä on. Tai nimenomaan just mun mielestä tuo tulee vaan niin siitä motivaatiosta, jos niin kuin johonkin tekemiseen, niin vähän niin kuin pitää pakottaa itse. Se tuntuu niin vaikealta, että lähtee keksiä jotain niin kuin tietty homma, että sitä ei tarviskaan tehdä. Kyllä. Että just se, mitä tekiskään, niin vaikka päivälle, niin vaikka ottaisi ne tietyt hommat, mitä tekisi, ja oikeasti miettisi, mitä niillä saavuttaa, ja sitten ne, jopa ne päämäärät, mitä niillä milläkin tekemisessä saavuttaa, niin priorisoisi ne. Kyllä. Ja taas pitäisi ne vaan mielessä, että mikä on tällä hetkellä se tärkein homma, minkä mä haluan saavuttaa, mihin mä nyt oikeasti haluan panostaa. Kyllä. Ja sitten kun mietitään tämä, että kuinka moni tekee sen työpäivän jälkeen, ajaa suoraan kotiin, ottaa siinä jotain välipalaa, syö, heittäytyy sohvalle, niin kuinka helposti sinä pääset siitä sohvasta takaisin ylös? Näin on. Mikset sinä tee siinä, että otat töissä pienen välipalan, tuut kotimatkalla salille ja menet sen jälkeen kotiin? Nimenomaan. Eli tuo hyvä vinkki just, että saa vähän niin kuin sen nimenomaan sen tekemisen fiiliksen pidettyä niin kuin siinä
niin kuin päässyt hyvin, ettei pääse laiskistumaan siihen. Ja tossakin se oman itsensä tuntemus, just esim. Tohon. Kyllä. Että jos esim. Töiden jälkeen menee sinne kotiin ja menee sinne sohvalle, niin jos se tietää itsestään se, että helvetin mä tuun jäämään sinne sohvalle, jos mä nyt menen. Niin. Niin sitten ei mene sinne vaan suoraan esimerkiksi sinne treenaamaan. Kyllä. Niin me ollaan nyt koetettu kiteyttää tätä aihetta. Mutta itselläkin se on vaan niin vahvasti päässä, että tai jopa jos on joku semmoinen homma, johon sun pitää vähän väliä miettiä, että sun vähän niin kuin pitäisi pakottaa itse siihen, tai sitten myös, että koetat keksiä tekosyitä, miksi ei sitä tarvitsisi tehdä, niin onko se tietty homma just sulle niin tärkeä? Ja etenkin myös se, tai etenkin se päämäärä sitä tekemiselle, mikä siellä onkaan. Kyllä. Ja myös se, että onko mahdollista, että sä muuttaisit sitä tekemistä, että se olisi mielekkäämpää, mutta se vei silti sua sinne päämäärä. Jos me puhutaan, no mehän ollaan nyt puhuttu pelkästään saliharjoittelusta, niin esimerkiksi miettii, että mikä täällä nyt on se, mikä ei niin innostaisikaan. Että jos on esim. Se, että tuntuu, että treenaamisesta ei tule mitään, tuntuu, että menee vaan sinne ja kolistelee vähän noita laitteita. Voi vaikka miettiä, että onko se oman tekemisen taso sillä, että se oikeasti niinku kehittää sua. Niin. Vai tuntuuko se enemmän, että sä meet sinne, sä vaan niinku teet tekemisen takia juttuja ja loppujen lopuksi ei se niin kehitäkään. Niin. Ja se, että moni varmaan miettii sitäkin, että löydetäänkö myö itse tekosyitä. Totta kai myö löydetään. Kyllä, siis me ollaan kaikissa, me ollaan ehkä parhaimpia siinä löytämään tekosyitä, että miksei me haluta jotain tehdä. Kyllä, ja jos jotain hommaa ei nimenomaan haluaisi tehdä, niin ne tekosyitä löytyy ihan kyllä. Miljoona. Niitä vaan tulee, että mä en voisi keksiä just tuohon vaikka autorenkaiden vaihtoon, niin viime viikon loppuna piti, no ei ollut aikaa, koko ajan tuli jotain muuta menoa sinne piti menee sitä ja tätä tehdä. Niin kyllä sitä tekemistä aina silleen tulee vaan siihen, että jos sitä ei oikeasti halua lähteä tekemään tai lähteä hakemaan sitä muuta tekemistä. Kyllä. Mutta kun tämä on meidän perusperiaate, että se mikä ei ole meillä ensimmäinen päämäärä, niin me löydetään sille aina tekosyitä. Ja se, että mitä me oikeasti halutaan tehdä, niin sehän me tehdään. Ja aika monelle se on sitten, että mennään sohvalle, ollaan siinä, vaikka pitäisi tehdä jotain muuta. Näin on. Hyvä. Mutta nyt me saatiin aika laajasti. Mä en tiedä kuinka niin kuin kauas me välillä karattiin tästä aiheesta, mutta aika hyvin saatiin vedettyä tämä aihe purkkiin, että just se, tai se mitä kiteyttäisi tähän nytten, niin se niin kuin ensisijainen tekeminen, minkä tilalle yleensä haluaisi keksiä tekosyitä, niin ensimmäisenä miettii, että mitä me saavutetaan sillä meidän oikealla tekemisellä. Kyllä, ja sitten myös se, että mitä me menetetään, jos me ei tehdäkään sitä. Kyllä, just näin. Ja toinen homma, että jos sitä ei pidä mielekkäänä tekemisenä, niin voiko sitä tekemistä jotenkin muuttaa, mutta nimenomaan se päämäärä pysyy silti samana siellä. Kyllä. Hyvä. Tuossa oli meidän vinkit tähän hommaan ja ei mitään muuta kuin koittakaa olla keksimättä niitä tekosyitä ja tehkää niitä asioita, joita oikeasti haluatte saavuttaa ja keksikää mielekkäät matkat sinne kohti päämäärää. Kyllä. En tiedä miten hyvä lopetus tuo oli, mutta klousataan tämä nyt. Hyvä. Morjes. Moro.